Mä oon Barbie. Ja tää on mun seksielämä. Iskuu! Ja siis elikkä... Mä meen nyt keskustelemaan mun ihana hamsterin kanssa. Tara! Mun laukku. Sekä. Siis AMG. Arpa mitä Hamsu? No. Siis toi tyhmä Ken Barbie petti mut. Siis se on niin inhottava. Se on niin inhottava. Silti mä rakastan sitä! Ja mä teen laulua sen laulan. Hei hetki, mä menen suihkuun. Ihan just oota. Mä mulle tehdä ihmettä. Hetki. Hei sekunti, koska mä nyt vähän riisun. Tätä sanella mun yksityiskohtia. Kattokaa, täällä hei nyt mä menen sinne pukukoppiin. Jo sekunti. Siis, kun Barbie tulee pukukopista, niin minä paaniskelen sen väärin. Siis, paaniskelen sen väärin. Nyt se tulee kohta. Ihan just tuoks. Ihan just tuu. Siis AMG, mä en saa näitä alastoja pikkuhousuja. Und ja, wir stehen. Barbie stehen. Heti Barbie stehen. Hei, sori, mä nyt sensuroin mun kohan. Koska tää on nyt niin realistinen ohjelma. Mä vähän runkaan. Ja, tsekki. Nyt mä menen suihkuun, tässä on kaunis suihku. Mä panikkelen tätä. Niin, mutta kuiskin mä menen suihkuun. Ottakaa. Hetki, nyt mä menen suihkuun, nyt tässä on suihkuun. Tehdäänkö voimisteluliike vielä? Joo. Joo, verran. Me tällaisen asentoon leikit, Charlie Manch. Ei mun pillu vaan taivu. Yritä nyt. Näin? Näin. No vähän se näin. Sitten. Ei asettu, sun pitäis pitää musta kiinni, kuntsin puksukka liinukka. Niin nyt ihanasti. Näin! Peräisetkin, pysypäs tämän. Joo. Stara. Sitten.